kanava ja pysy asiassa. Menneellä viikolla isäukko vietiin valtion veroista, äiti meni kunnan ennakoista. Ja akka on Hankasalmen matkatavarasäilössä, varttuu tulevia lähetyksiä. Ja nyt tuota mieltä on teille työt kasvani. Ja tänään ruvetaan tekemään pojista juomareita, tuomareita, heleporrahan tekijöitä. Ja tällä kynällä kun 3 kuukauden vekselin nimen täräyttä, niin pankkiluotto kasvaa 3–4 vuotta kuritushuonetta. Lapsille kun illalla kynä antaa, aamulla on tapettien väri toinen. Tämä on piirtoheitin, pienoistietokone, suoltaa suoroa käyreen vierää näkymättömiä. Ja säiliöikin on melkein täyttä kultaa. Tiedättekö, mä oon tunnetusti rehellinen mies. Oi ropeloi, kopeloi, oi koita, oi sovita. Tehkää kiusaa ja ostakaa piruuttakin. Tämä pöytä on katettu ja valmistettu. Kello vielä juomat on 50. Juotu on paikkakunnan ravitsemusliikkeessä. Täältä löytyy maakunnan munakkaille miehille. Laakeroitu kivespussien kannatin tuki, jousto, lämpö, tyyny. Ja tämän jälkeen Hankasalven miesten kallevet eroiku kuin vanhalla ajoruunalla. Ja 2 poistoputkea jatkeena molemmat lahkeet sama hinta. Näistä eri maksua ei oteta. Ja niin kuin näette tässä, ja pitävät sisällään tämän Hankasalven markkinoiden viimeisen markkinapäivän. Ja tulevan yön ilot ja riemut, huomisaamun surut ja murheet, tulevaisuuden toiveet, unelmat ja lupaukset. Näissä on itäistä pituutta, läntistä leveyttä, sisään hehkuu ulos työstä, kipinnei sylykkei syyttää yskiä ja toimii vanhan ajan viljamoottorilla. Mikä nelikkoihin putoavaa. Silloin isännän rakkauden miekka on levoton ja huikentelevänä, kun molemmat on 5 euroa. Paistinpannu annettain 10 euroa mukaan. Siinä on paistinpannu, ei mitään kotimaisia tunnuksia. Ei Högforsin alue eikä Hagmannia. Koska olemme jo 1 Euroopan jäsen, lukee ainoasta italiana paskuella veena huustoon. Mulla oli aikoinaan juoppoakka, jonka römppätopi vei Lieksan lavalla, supatti keskihumpan korvaita, kun hänen mukaan lähtee, niin ei lopu kuumut otasta, ei jauhot kupista, ei kilju kiposta, mutta ei tämän jälkeen myöskään pysy housut jalassa ja akka läksi. Ja sillä reissulla on. Tiukassa opat kauppa. Ruvetaanko tekemään hanskakauppaa? Nyt tullut keittiöt tästä, mä rupeen myymään rukkasta teidän tästä, katsokaa. Jako ei kun Vilmassa jatkuu ja kaikille ylisuuria annoksia. Vielä kerkii, vielä ehtii mukaan sekaan matkaan. Ropeloimaan, kopeloimaan, koittamaan ja sovittamaan. Ukot jaakat tänne päin, tänne päin. Tänään myydään Virmaa kipsuineen, kampsuineen, kirnuineen, mäntineen, nurkkineen ja annetaan halavalla. Ostin nämä teiltä viime syksynä 20 eurolla. Siinä on 15 paria. No niin, näyttää olevan aika ihan reippaalaisesti. Postimyyntifirma myisi nämä 40. Huoltoasemalta ostettuna läjän arvo on noin 100 euroa. Paljonko teille jäi tästä 20 kaupasta? Tästä tuli ehkä mulle semmoinen 30 euroa miinusta tuota hankintahinnasta, että se meni 10 euroa pakkasen puolelle. Helppo heikellä, niin tämä on aivan samanlainen mainoskeino kuin mitä esimerkiksi supermarketilla, joka myy maitopurkkeja tappiolla. Tämä on mainoskikka ja sillä saadaan aikaiseksi tämmöinen massapsykoosi ja ihmiset ostamaan. Kaikki 100 markalla. Siinä on järkimies, kato. Järkisempiä kopan täyttä. Aikoina tämmöisiä parrakkaita miehiä ammuttiin Puumalassa Saimaan norppana. Sitä pelekkoa täällä ei ole. Ja seuraava jäsen, oi että, ja vielä meni 100 kolmatta, vielä otetaan 4, vielä 500 kuudetta, siitä menkö 7, sanokaa vaan ja vielä 8, ettehän te kuitenkaan osaa. Hyvää rahattomien kanssa ilveillä. Ja vielä meni mukaan 100 ja vielä 100, sanokaa vaan, ettehän te 100 markalla. 100 markalla, mitä minä annan saman tekeen vähän. Eihän tällä Savossa kauppa käy mitään. 100 markalla. Oi että kun menee halavalla. Hinta sanotaan ensin ja tavara tulee vasta myöhemmin. Et siis Helppo Heikithän käyttää sellaista menetelmää, että ne ilmoittaa, että tämä maksaa 1000 markkaa. Tai silloin aikanaan 1000 lappusen. Ja sillä saa 2 paria rukkasia. Piste. Mutta sitten siihen tulee yksi rukkaspari ilmaiseksi ja yksi rukkaspari kaupan päälle ja yksi rukkaspari kummilahjaa ja yksi pari sitten markkinatuliaisia ja sitten yksi pari annetaan sen takia, että valtiovalta on niin ilkeä.
Ja vielä meni 20 eurolla. Oi että kun menee halavalla. Sanokkee vaan, koska pitää lopettaa. Ja vielä meni 20 euroa. Ja vielä pakkaan tuotteen samaan rahaan. Kantokaavallisen salakku. Tuletko hakemaan? Siinä on järki mies. Siinä on niin paljon hanskaa isänä, että pahoon pelekkä, että kun miestä vielä viedään viimeiselle matkalle, osaako lukkee käyttämättömänä kirstusi päällä. Mutta pitkää elämää silti toivonut. Ja tämä raha, mikä tässä saapui äsken tänne Hankasalmen markkinaa paikalle, tämän jälkeen menee kotimaakunnan Mäntsälän kunnan ilmoitustaulle, ettei vain pitäjästä rahan tuntemus karkaisi. Kiitoksia oikein paljon. Siinä on järki mietonkaan. Järkisempiä kopan täyttää. Sulla muuten loppuu vuodet kesken, onko näin? Ehkä päällimmäinen pari tulee käydetty ja niin sama on mulla, kato. Loput sitten kun lukkoon viimeisellä matkalla, niin kaikki näkee, että laiskuri jää tässä hyvästelläänkin. Mutta et se laiskuri ole. Oi että kun menee halavalla. Sorit ei kun vähenee, herkut ei kun parane. Se laatu, josta kanssa helppoheikkiä syytetään, niin on minusta aina ollut ihan normaali laatu. Sitten ei ne ole myynyt tuota noin, niin sen huonompaa kamaa kuin mitä normaalit tavaratalotkaan on myynyt. Mutta kyllä se tuotto on ollut minusta ihan tuota, sanoisinko, että hyvin kohtuullinen, jos käytetään tämmöistä normaalia kirjanpitoilmaisua. Ilmaisua ne on tuottanut sillä lailla, että Helppo Heikillä oli ensimmäisenä autot torikauppiaista. Ja sitten niillä on ollut ensimmäisenä paremmat autot. Vaikea varmaan arvata sitten, kuka tämä Helppo Heikkien sarjan voittaja on. Eli ensimmäisenä tälläkin kertaa Matti Rahkola. Onneksi onkoon. Onneksi. Huippu kassettuu 20-luvulle ja sitten uudestaan 50-luvulle. Ja nykyisin ei ole enää kuin Rahkolan Matti ja pari hieman hiljaisempaa miestä. Mikä näivetti hyvän shown? No kyllä viranomaiset teki siinä kaikkensa. Meille säädettiin 31 semmoinen ääneenmyyntilaki, joka käytännössä kielsi kaupunkialueella myymästä kovaäänisesti mitään. Ja sitten 60-luvun alussa näyttää jostain syystä vielä tiukentuneen se käsittely niin, että silloin pyrittiin ihan aktiivisesti lopettamaan se, että niitä lupiakaan ei enää sitten myönnetty. Että kyllä siis viranomaiset halusivat suojella tyhmää Suomen kansaa siitä, että tavalliset ihmiset saattaa ostaa enemmän kuin mikä niille oikeasti on varaa. Minä kitkuttelin 8 vuotta Kihniön kirkon urkopalakkeita Kalevikäjäsen avustuksella. Ja sen jälkeen olin kontiolaisia hoitokoulua, karjun kesälomia tuurasi, katto, matala tukka ohi, niin kuin näette. Ja sitten mut Poutiaisen Eino mopon tarakalla vei kiihtelysvuoro ja Einolla saunottiin, juottiin kirnupiimää, kun ei juoppoja oltu. Ja jatkettiin aamulla matkaa Tuupovaaran kuntaan ja syystalvesta olin Tuupovaaran kunnan tielaitoksella auraasviittana. No Ilomantsin pojat tai jo humalapäissä. Koivuniemi arvii poliisia pakkoon naapurikunnan puolelle, autoissa lasit jäässä ja sivuikkunoista käyt ulkona ne kopas auraas viittaa, että vieläkään tielle alla on korpihotelien mutkassa, niin sitten mä alkoi kyllästyä niin auraas viittaa hommia. Ja niillä papereilla meni Joensuun kaupungin ratapihalle rataa pölkyksi ja sitten mut pakkasten aikana routa nosti Liperiin poliisiksi ja poliisina syyllistyin 3 hirven salakaatoon ja luvat oman kotipolttoviinan valmistuksen ja myyntiin ja sitten mun virkaura jäi katkolle ja siihen aikaan Pekka Puska koitti opettaa itäsuomalaisia oikealle ruokailutottumukselle. Kuolleisuus oli mahtavaa ja sittenhän ja syntyvyys pieni ja sittenhän mä menin ja olin Joensuun Pohjois-Karjalan keskussairaalassa. Naisten tautien synnytysosastolla oli koeponnistaja ja pikkuhiljaa saattiin syntyvyys nousu ja siihen aikaan Leppäsen Urpo oli työministerin Urpo sanoi, että mun on levinnyt pyylevää perse, että nyt olisi töitä jo putkialalla ja sittenhän mentiin ja olin Polvijärven kunnan rakennustyömaalla Onnisella hajulukkona ja siinä mulla työhalut katosi tuota maatessa ja nyt on vietetty kiertelevää sellaista elämää. Joitakin viikkoja sitten istuimme kotonasi Mäntsälässä ja elämä oli hyvin. Talo Kyllä. oli komea ja no. Matti oli pulska ja avioliitto kukoisti. Joo. Nyt on palikat eri järjestyksessä. Mites niinä näin kävi? Se vain sattui käymään näin. Tuli täytenä yllätyksenä.
koska emme koskaan tiedä, mitä huominen tuo tullessaan. Siis mikä oli se yllätys? Eukko sanoi, että tuossa on ovi. Eukko sanoi, että lähdetään aamulla kirjoittamaan avioeropaperit alle tuote ja tämä avioliiton tie on päättyy tähän. Ja näinkö kävi? Ja näin kävi. Ja sulle ei jäänyt mitään? No, saihan mä vaatteet mukaan tuote ja sitten antoi mulle sen pakettiauto, että jolla voi ratkaa työelämää eteenpäin. Ja vähän tavaraa mukaan. Niin, että mahdollisesti seuraavalle emännälle tienaat taas semmosen pesämunan ja jonain päivänä luovutat sen? No, paljon mahdollista. Onko se nuijia? Miten sinä näinkin näin? Voi sanoa, että kyllä se nuijuutta varmaan on, mutta se on hyvä, että jotakin jää aina, että ei kaikkea vielä. Kaikkea vielä. Näin kävi. Kun ne sanoo, että jos ei ole heiliä helluntaina, niin ei ole koko kesän. Oliko niin. Sulla helluntana heili? Oli heili helluntaina tuota. Ja nyt kävin Karjalassa katto, sieltä myöskin löysin heilin. Mutta en mä heilittä ole ollut. Aina me kato jotain löytää. Mutta semmoinen tanakka juhannusmorsian on edelleen hakusessa. Se on hakusessa. En tiedä, koska tulee eteen ja mistä. Se on kyseenalaista. Ei tiedä. Onko huono homma, jos televisiossa kerrotaan nyt ihmisille, että Matille morsian? No tuskin, se olisi päinvastoin hyvä, että jostakin varmaan voisi löytyäkin. Ei tiedä. Paljon mahdollista. Tämä on tämmöinen nuoren puoleinen poikamies nyt tarjolla. Kyllä, ja varmasti täyttää kaikki aviomieheltä vaadittavat, mitä niin erektio toimii ja potenssi pelaa myöskin erittäin hyvin. Ja näissä on mitään probleemia. Mulla on seksin käyttö aika minimaalista tähän ikään, aika vähän. Se on säästetty myöhempiin vuosiin, jotta nyt potkua riittäisi. Että ei kun kirjoittelemaan. Ei muuta kuin kirjoittaneen, kyllä. Siinä on naisten pikkupöksy soitinhousumalli. Te näissä on ruusuvaa rinnassa, ryppyvä helmassa. Sen jälkeen akka ei nuku enää sängyssä mahallaan, se on varmaa. Eikä tuu koskaan porstuassa luutekäissä ovesussa vastaan. Poistaa ismin, tismin ja piritismin, sosialismin, kapitalismin ja kommunismin. Silloin kun akka on kaikista vapaa, niin ukolla vaan niska punottaa. Estää kulkutaavit ja sairaavet tarttumasta. Sen jälkeen perikuntoon eläkkeen näkemästä. Mä luulen, että se on niin kuin katoava luonnonvara.